No niin, tervepä terve kaikki Tuupin tuijottelijat. Tässä olisi nyt tämmönen Tupecon ilmoitus. Pakko tehdä, tee Tupecon! Okei, mä teen! Jos siis olet koko ajan pohtinut, että tuleeko Hornan kuin Tupeconiin, niin olisit voinut kyllä käydä tsekkaamassa Tupeconin sivuilta. Ei ole niin vaikea kirjoittaa Horna sinne. Eikä siis joo, me pimeässä asuvat nörtit olemme kaivautumassa ulos koloistamme ja tulossa tänäkin vuonna Tupeconiin. Meidät voi löytää vaeltelemasta messukeskuksen käytävillä molempina Tupeconin päivinä. Kato, tässä on tää Tupeconin kartta. Me mennään siellä niinku tälleen. Tänä vuonna ei myöskään pitäisi olla niin ahdasta ja kuumaa, kun messukeskus on niin paljon parempi paikka. Ja tänä vuonna meillä on myös paljon ohjelmaa. Kattokaas! Ei, tänä vuonna meillä ei ole ohjelmaa. Aiotaan vaan chillailla siellä ympäriinsä silleen. Deal with it. Joo. Perjantaina Hornankojeesta on mukana minä eli Pupopuuro, Alluusio, Batteripatteri ja Finski. Mutta lauantaina Finski häippäsee ja paikalla on vain 3 kanavan jäsentä. Eikä kukaan muutenkaan Finski tiedä, lol. Postista ei Tupeconin sivulla ole tällä kertaa mitään sanottu, eli niille ei vissi ole mitään säilytyspaikkaa. Tietty, jos käytävällä törmää meihin, voi antaa postia. Otetaan mieluusti vastaan, että saatais aikaan taas Tupecon postivideo. Ei kukaan mitään kuitenkaan tuo. Mut joo, kuten viime vuonnakin, aion ottaa GoPro-messin ja kuvailen sieltä jonkunlaisen koosteen taas. Ei kai tässä enää mitään muuta ilmoitettavaa. Tavataan Tupeconissa. Moro!